Jo antiikissa yhteisistä asioista päätettiin demokraattisesti. Suomi kunnostautui aikaisemmin demokratian kehittämisessä. Ensimmäisenä Euroopasta naiset pääsivät äänestämään täällä. Aika on kuitenkin ajanut pelkän edustuksellisen demokratian ohitse. Maailma ympärillä kehittyy, demokratiankin pitää. Ihmisten pitää päästä päättämään suoraan asioista, ei ainoastaan äänestämään poliitikkoja, jotka asioista päättävät. Kun yhteisistä asioista päätetään yhdessä, paranee paitsi päätösten laatu, myös ihmisten tietoisuus ja tyytyväisyys. Tarvitsemme avoimempaa päätöksentekoa, kansanäänestyksiä ja sitovampia kansalaisaloitteita. Hyvällä päätöksentekojärjestelmällä saadaan myös sisällöllisesti parempia päätöksiä, kun kaikki tieto voidaan ottaa käyttöön. Ympäristön kantokyky antaa meille raamit, joiden puitteissa täytyy tavoitella ihmisten mahdollisimman suurta hyvinvointia. Ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden tuhoutuminen ovat aikamme suurimpia uhkia. Työllä puhtaan ympäristön puolesta teemme palveluksen paitsi luonnolle, myös luomme uusia työpaikkoja ihmisille. Tehdään ympäristöystävällisestä teknologiasta, kestävästä liikkumisesta ja puhtaasta Itämerestä maamme vahvuuksia. Puhtaan ympäristön lisäksi meidän on huolehdittava siitä, että Suomi on hyvinvointivaltio huomennakin. Tarvitsemme perustulon, joka tekee työnteosta aina kannattavaa. Köyhyyttä pitää vähentää myös laadukkailla julkisilla palveluilla ja työtä on jaettava tasaisemmin. Pienemmät tuloerot hyödyttävät koko yhteiskuntaa. Kun ongelmia ei ehkäistä ennalta, käy seurausten korjaaminen kalliiksi. Uutta hyvinvointia pitää luoda ongelmat ennaltaehkäisemällä. Opiskelijoiden riittävä toimeentulo, nuorten mielenterveyspalvelut, nuorisotyöllisyyteen panostaminen sekä laadukas, maksuton koulutus maksavat itsensä takaisin sekä taloudellisesti että inhimillisesti. Suomi tarvitsee kestäviä ratkaisuja. Yhdessä päättämällä voimme rakentaa parempaa yhteiskuntaa niin ympäristölle, eläimille kuin ihmisille. Meille kaikille.